tässä matemaattisilla aineilla, johon tekniikka perustuu, niin on nimenomaan se, että kun koko Suomi ja koko yhteiskunta perustuu jonkin tyyppisiin niin matemaattisiin malleihin, ja yhteiskunta ei pyöri ilman tekniikkaa. Meillä ei ole mitään ilman tekniikkaa. Haluttiin sitä tai ei. Niin silloin se, että mitä parempi osaaminen, mitä parempi koulutus on sille teoreettiselle puolelle, jota voidaan soveltaa sitten käytäntöön, niin sen vahvempia me ollaan.